Mariana on näytelmän ainoa maahanmuuttaja ja kaikki muut näytelmässä on kantasuomalaisia. Arianan senhetkisestä elämäntilanteesta ei kerrota hirveän paljon. Hän hoitaa näytelmässä Alzheimerin tautia sairastavaa Erkkiä, joka on tämän kantasuomalaisen perheen isähahmo tässä. Ja he asuvat pienellä paikkakunnalla ja siinä jotakuinkin se, mitä Arianasta kerrotaan. Ja se, että hän on aikanaan pikkuveljen kanssa tullut itse turvapaikanhakijoina paikalliseen vastaanottokeskukseen. Ja me ollaan tuossa ajateltu se niin, että Ariana on ollut 15-16-vuotias. Ja hän on Kurdistaniasta, Irakista kotoisin. Ariana lähtökohtaisesti ollaan ajateltu, että hän on hyvin niin kuin integroitunut Suomeen. Kun onteensa jäljittää. Näkökulma niin kuin, tähän niin kuin ajankohtaiseen pakolaiskriisiin on se, että se on niin kuin huolestunut niistä niin kuin, rasistisista ja hyvin niin kuin jyrkistä mielipiteistä ja semmoisesta yleisestä niin kuin ilmapiirin kiristymisestä. Musta aihe on sellainen, josta on hirveän vaikea lähtökohtaisesti sanoa kauheasti mitään uutta. Ja aihe on hirveän vaikea ja monimutkainen ja monisyinen ja niin kuin mihinkään ratkaisuun on kauhean hankala päästä. Ja semmoista en usko, että meidän juttukaan tulee tarjoamaan. Mutta sen sijaan mä ajattelen sen jotenkin niin, että kun samat asiat, jotka tapahtuu tosielämässä, tuodaan näyttämölle ja niitä käsitellään niin kuin osin fiktiivisesti ja eri tavalla tyylitellysti ja välillä myös vähän niin kuin parodioiden, niin se voi tuntua jollakin lailla katsojista niin kuin vapauttavalta.